Tässä näkyy tää meidän seuraava lohko, mihin lehmät pääsee. Ja tuolla oottelee ja ihmettelee, että mitä ihmettä te teette, kun kestää noin kauan. Tää on tosi monenlaista kukkivaa kasvia. Ja siis aivan mielettömän isoja apilanlehtiä. Tää ei edes ole isommasta päästä. Äsken kävelin tuolta toisesta päästä tänne päin vetämään lankaa, niin lehmät alkoi melkoisen reklamaation siellä, että mitä ihmettä sä läksit poispäin, että piti laidun vaihtaa. Tuolla näyttää olevan kimala. Mihin se meni? Siinähän se perräilee. En tunne kimalaislajeja, mutta joku hauska pikkupölyttäjä. Oho, siinähän onkin tosi erikoinen apila. Täällä on virnaa. Näyttää jostain hypänneen tänne kasvamaan. Tässä on tosi isoja apilanlehtiä. Täällä on tänä kesänä kyllä kasvanut varsin voimallisesti nurmi. Jaha, rouvat kokoontu sinne odottamaan sitä, että portti aukeaa. Oi että, olisi kyllä hienoa, kun olisi kunnon kuvaaja ja kamera, eikä tämmönen amatööri. Sieltä ne nyt sitten siirtyy lohkolta toiselle. Kiire syömään, vaikka tää käy joka päivä, sama juttu. Jee. Ja taas mennään. Jipii. Hip hei. Ei ole pelkästään vasikat kun pomppii. Ja siellä on koko kööri. Kyllä niillä taitaa olla ihan mukavaa siinä. Hyvät evät ja uudet maisemat. Ja sittenkäs muuten semmoisen jutun, että lehmät tekee aina samaseen kohtaan polun, vaikka sitä ei olisi näkyvissäkään. Ja ne on jänniä tämmöisiä kiemurtelevia polkuja. Me on mietitty monesti, että mistä se johtuu. Että ne menee semmoista jotain omaa polkuansa, joka ei välttämättä edes noudattele sitä aidan viertä. Kai ne vaan tietää, mistä on paras mennä ja ovat uskollisia sille tiedolle.